Siinä on Helkama nappula. Meinasin, että en tee tästä videota, mutta tää on niin siisti kuntoinen. Tanko puuttuu siitä, ohjas pylväs puuttuu. Mut katsotaan vähän tätä. Eli tosiaan niin Helkama nappula 16 tuuman renkailla. Millikoko on 47-305 ja yksivaihteinen lastenpyörä. Aika kysytty ollut semmosena keulimispyöränä. Keulamerkkiä ei oo. Siinä on edessä vaan tommonen iso muovinen heijasti liimattu. Sitten täällä on jotakin tarroi. Kohan mä nyt saan zoomattua siihen. Siinä lukee jotakin Rautaruukit Steel. Ja sitten on merkki on tossa, eli nappula ja Helkama teksti. Takkopäin tän näköinen. Tommonen aikuisten kokoinen heijasti on takaheijastimena ja pinnanheijastimena myöskin. Ketjusuojus on vähän tommonen omanlainen. Nimenomaan tähän pyörään tehty. Ja satula on tämmönen. Ja ohjastanko puuttuu. Valitettavasti. Poljinkammet on kiinni tapilla. Tommonen kiilatappi on siinä. Ja turvaviirihän siinä on. Vaan on rikki on ja sitten mitä sille hinnan? No ei tälle tuu hintaa, kun tää menee purkuun nyt tämäkin. Harviko siitä on purettu nyt tuo ohjaspylväs ja tanko. Tuntuu, että ei oo aikaa etsiä näihin osia. Tuonkin vois kyllä etsiä, mutta harmittavasti nyt menee purkku. Saa siitä nyt sit taas saa hyviä osia.